Tänään minulla on teille kerrottavaa. Kuten kaikki tietävät, on kirjassa paljon asiaa, jota on syytä lähemminkin tarkastella. Tänään tarkastelemme sananlaskuja ja tarkemmin sanottuna 19 lukua. Tässä käsitellään lyhyitä lauselmia elämän eri aloilta. Mikäpä tänä päivänä onkaan parempi viettää päiväänsä kuin pohtia elämän eri alueita ja mitä siihen sisältyy. Parempi on köyhä, joka nuhteettomasti vaeltaa, kuin huuliltansa nurja, joka on vielä tyhmäkin. Ilman taitoa ei ole intokaan hyväksi, ja kiirehtivän jalka astuu harhaan. Näinhän se menee. Jos turhaan kiirehtii, saattaa iskeä tämä harha-askel, ainakin perjantaisin. Ihmisen oma hulluus turmelee hänen tiensä, mutta Herralle hän sydämessään vihoittelee. Tavara tuo ystäviä paljon, mutta vaivainen joutuu ystävästänsä eroon. Materialismi on tämän päivän vitsaus. Väärä todistaja ei jää rankaisematta, ja joka valheita puhuu, se ei pelastu. Näin siis hukka vie. Monet etsivät ylhäisen suosiota, mutta kaikki ovat anteliaan ystäviä. Koska alkoholi ja baarit ja ravintolat vievät ihmisen turmioon, en voi mitenkään suositella sitä, että menisitte katsomaan, kuinka paljon 100 euron setelillä on voimaa jossain turmiollisessa, luojan kiitos ei enää tupakansavuisessa paikassa. Köyhä on kaikkien veljiensä vihattu, vielä vierotumpi ystävilleen. Tyhjiä sanoja hän saa tavoitella. Joka mieltä hankkii, se sieluansa rakastaa. Joka ymmärryksen säilyttää, se onnen löytää. Väärä todistaja ei jää rankaisematta, ja joka valheita puhuu, se hukkuu. Ei sovi tyhmälle hyvät päivät, saati sitten palvelijalle hallita ruhtinaita. Ymmärrys tekee ihmisen pitkämieliseksi, ja hänen kunniansa on antaa rikos anteeksi. Kuninkaan viha on kuin nuoren leijonan kiljunta, mutta hänen suosionsa on kuin kaste ruoholle. Tyhmä poika on isänsä turmio, ja vaimon tora on kuin räystäästä tippuva vesi. Talo ja tavara peritään isiltä, mutta toimellinen vaimo tulee Herralta. Laiskuus vaivuttaa sikeään uneen, ja veltto joutuu näkemään nälkää. Joka käskyt pitää, saa henkensä pitää. Joka ei teistänsä välitä, on kuoleman oma. Viini on, tässä mennään jo 20. luvun mietteisiin. Siis sananlaskut 21 sanoo seuraavaa. Viini on pilkkaaja, väkijuoma remun pitäjä, eikä ole viisas kenkään, joka siitä hoipertelee. Näin olen saanut tuolta ylhäältä käskyn, että on syytä palauttaa mieleen näitä elämän viisauksia, ja tämän johdosta tällä kanavalla saammekin kerran viikossa tästä niin loistavasta kirjasta katkelmia, jotta teillä olisi hyvä olla. Tästä lähtien seuraamme siis viisaita ajatuksia tuolta ylhäältä. Tästä tulee varmasti olemaan kaikille erityistä hyötyä.
Ja lopuksi sitten luemme vielä yhden jakeen 19. luvusta. Kurita poikaasi, kun vielä toivoa on, ethän halunne hänen kuolemaansa. Näihin mietteisiin on hyvä nyt rauhoittua miettimään sananlaskujen antamaa antia, sitä miksi näin on meille ihmisille kirjoitettu tuolta ylhäältä, on meille se kaikki annettu. Ja tästä kirjasta te löydätte totuuden. Täältä löytyy totuus. Tutkikaa tätä. Kiitos. Ja valitsen teille viikon päähän seuraavan, toivottavasti opiksi ja ojennukseksi olevia lausahduksia tästä isosta kirjasta. Aamen.